Markku Alén kävelee Sanremon kaduilla kuin kotonaan. 3 hänet kruunattiin täällä osakilpailuvoittajaksi ja Fiat-konsernin pitkäaikaisena luottokuskina Markku on ja pysyy italialaisten suurena suosikkina. Olikin aika muistella rikkaita Sanremo-vuosia tutuksi tulleen hotellin edessä. Vähän tonnepäin on Hotel Eden, josta me aloitettiin joskus 74 vuonna. Ja sitten me siirryttiin tähän Royaliin joskus 77-78 Mirafiori-aikaa. Ja siitä sitten jonnekin 90, 1-2, niin tässä on oltu, että kyllä täällä on paljon muistoja. Täällä ne väännöt tehtiin sitten kaikkeen. Tässä on nyt tämä niin sanottu Parferme-alue, mistä oli rallin lähdöt, rallin maaliin tulot ja tänä päivänäkin vielä tämä on niin sanotuna huoltoalueena Italian mestaruussarjassa ja IRC:ssä. Ja tässä meillä on monta hienoa muistoa ja monta sanotaan medium-muistoa, että on tullut turpia voitettu, mutta kyllä tässä on, niin kuin, tässä on paljon tarinaa tässä paikassa. Eli täällä on niinku hattua nostettu ilmaan Alénin voiton kunnia. Täällä on tehty monta kurvaa, hei. Lancia Stratos oli se auto, jolla Markku valloitti Sanremon ensi kerran vuonna 1978. Voiton arvoa korostaa se, että hän ajoi kisassa Stratoksella ensimmäistä kertaa. Stratos oli jo laitettu vähän niin kuin hyllylle, että se oli jo käytetty myös sekin loppuun, mutta se oli mulle ihan uusi auto. Ja se soundi, kun siinä oli Ferrarin V6 pannu ja suorat röörit, niin se oli Pavarottia. Kerros vähän tavallaan tämän rallin aikataulusta aikoinaan, että kuinka paljon täällä ajettiin ja kuinka monena päivänä? Sanotaan, että se oli 5-6 päivää ja varmaan ajettiin joku 500-600 kilometriä oli pikataivalta. Että nyt kun pojat tulee maaliin, ne ajaa 3 tuntia 40 minuuttia, niin on aivan, olihan rankka 3 päivää ja me vedettiin 13 tuntia ilman ohjaustehostajaa. Se oli hei miesten touhu se. Vuoden 1986 kisaa Markku ei välitä muistella. MM-tittelistä taistelut Alén nostettiin Lancian tallimääräyksellä kisan voittajaksi. Sanotaan näin, että viimeinen on ollut erittäin vaikea meille, koska ei ollut mitään kilpailua, että me päätettiin eilen jo, että mä voitan. Markku Alén oli kauden lopussa maailmanmestari, mutta kun Sanremo-kisalta vietiin lopulta MM-arvo, jäi voittopisteet Italiasta saamatta ja käteen jäi himmeä maailmanmestaruushopea. Täällä oli just niin kuin S4, kun oli ralli 037 ja S4, niin silloinhan yleisö oli hulluna. Ja sitten vielä kun oli Martini sponsorina ja kaikki tämä, niin tämä oli semmoista, sanotaan, erittäin hurmiossa koko yleisö Italiassa. Ja kaikki eli Lancia ja Martini mukana.